Joskus ongelma on se, että vanhemmat yrittää olla kavereita. Vanhempi ei voi olla lapsen kaveri. Suomessa on hyvin paljon semmoista vanhemmuuden puutetta. Monien vanhempien ongelma on se, että he ikään kuin pelkää sitä, että lapset pettyy tai suuttuu jotenkin. Elämä on kuitenkin semmoinen paikka, että elämä on aika karu mesta. Ja se on ihan päivänselvä juttu, että elämä tarjoilee pettymyksiä. Ja mun mielestä se on hyvä, että niihin totutaan kotona. Niihin voi tottua turvallisessa ympäristössä. Ihan pieniä juttuja, esimerkiksi lapsi ei saanut jotain lelua tai nuori ei saanut iPhonea just silloin, kun hän halusi. Ne on pettymyksiä ja niitä täytyy oppia sietämään. Nykyään on niin, mähän korostan sitä, että tämä ei päde kaikkiin nuoriin läheskään. Siis valtaosa Suomen nuorista voi oikein hyvin, mutta enemmän ja enemmän on semmoisia, kelle ei ole kotona sanottu ei, ketkä ei ole ikään kuin kotona saanut niitä negatiivisia kokemuksia, koska vanhemmat on ehkä pelännyt, että mitä jos tämä meidän lapsi nyt jotenkin niin kuin harmistuu tästä.